Kello on vasta 10 ja rupeaa olla jo ihan mukavan lämmintä. Pääsee avaamaan terassikaurin. Siirrytäänpäs tonne anniskelutilojen puolelle. Siinä on vapuaamuun sopivasti mustaa teetä. Pikkunen tuulenvire siellä rupesi käymään. Lähdin tuossa aika paljon aikaisemmin jo järvelle soutaa. Ehti kyllä tekee ihan mukavan lenkin tyynellä. Tää on onneksi tässä vähän pikkusen montussa, niin tähän ei toi tuuli osu. Vesihän on niin kylmä, että jos se vähänkin käy tuuli rantaan päin, niin se kyllä viilentää, mutta jos se käy tuolta sivulta, niin tässä tarkenee kivasti. Tästä se kesä alkaa.